Moi! Nyt puhun hetkisen ruoan sulatuksesta ja siihen liittyvistä haasteista. Mistä melko moni meistä matkan varrella kärsii tavalla tai toisella. Eli ne liikuttaa, väitän, että ihan jokaista meistä, ainakin hetkittäin ja melko montaa sitten ihan pidemmälläkin aikavälillä tarkasteltuna, niin noin ruoan sulatushaasteet on osa elämää. Niiden ei tarvitse olla osa elämää, mutta me ihmiset ollaan sellaisia, että me turrutaan ja totutaan tiettyihin tiloihin ja niistä tulee meille normaalia. Esimerkiksi hyvin usein, kun tiedustelen vaikka asiakkailta, että mitenkä vatsa toimii, niin vastaus on, vatsa toimii normaalisti. Mutta jos lähtee kartoittamaan sitä tilannetta hiukan tarkemmin, niin saattaakin paljastua, että vatsa toimii vaikka 2 kertaa viikossa ja se on ihan normaalia itselleen. Tai sitten se toinen ääripää, että koko ajan on jatkuvasti vatsa on vähän löysällä, mutta se on ollut viimeiset 20 vuotta vähän löysällä, niin se on mulle ihan normaali. No, se ei ole normaalia, vaan kuten sanoin, niin me turrutaan ja me totutaan vähän meille haitallisiin tiloihin, mutta me ollaan sopeutuvainen elämänmuoto, niin me totumme siihen ja siitä tulee tosiaan meille normaali. Mut jos haluaa oikeasti voida hyvin, siten että meidän aivot toimii hyvin, meillä on mieli kirkas, meidän kroppa toimii, meidän lihakset toimii, oikeastaan koko meidän hyvinvoinnin ydin kulminoituu unen lisäksi tuohon, että kuinka hyvin meidän ruoansulatus toimii ja minkälainen meidän bakteerikanta tuolla meidän suolistossa on. Ja toi suoliston bakteerikanta on niin voimakkaasti viime vuosina linkitetty todella moneen meille epämiellyttävään ja epäsuotuisaan tilaan. Ihan masennuksesta, Alzheimeriin, todella moniin aivoihin liittyviin asioihin kautta tiloihin. Siis on linkitetty toi, minkälainen meidän suoliston bakteerikanta on. Se on linkitetty makean himoon, se on linkitetty ylipainoon. Melkein järjestään sairaus kuin sairaus, niin ainakin jonkinlaisena osatekijänä on meidän vatsan toiminta tai suoliston bakteerikanta. Ja stressi, mikä liikuttaa ihan meitä kaikkia, ja väitän vielä, että liiallinen stressi, ei se normaali stressi, mikä meidät aamulla herättää ja pitää virkeänä, ja sitten iltaa kohten laskee ja saa meidät nukahtamaan tai antaa meille mahdollisuuden nukahtaa, vaan se sellainen pään sisällä tapahtuvat prosessit, kiire, kaikki mitä me kuvitellaan, että meidän pitäisi tehdä, niin se vaikuttaa suoraan myös tuonne meidän suoliston toimintaan. Osalle se vetää pakin ihan löysälle, eli suoliston toiminta vilkastuu, mikään ei ehdi imeytymään. Osalle se saattaa lamaannuttaa sen suoliston toiminnan ja mitään ei tule ulos tai sitten voi stressata itselleen sen vatsahaavan. Eli monen monta tekijää on tuossa meidän ruoansulatuksen haasteissa. Ja nuo ruoansulatuksen haasteet on helppo jakaa 4 eri kategoriaan. Eli voidaan ajatella närästys ja tällaiset happamat röyhtäisyt yhtenä kategoriana, eli se on toi meidän ruoansulatuksen yläkanava. Se on yksi kategoria. Sitten toinen kategoria voi olla, tai ei voi olla, vaan on tällaiset turvotusoireet, epämiellyttävä olo tuolla vatsassa ja ilmavaivat. Kolmas kategoria, ripuli, eli tällainen muukin turha löysän tuotos, eli silloin, kun se ei ole sellaista sopivaa kiinteää, vaan joskus ihan vettä tai sitten muuten niin kuin ihan liian löysää. Siten, että kun kurkistaa sinne pönttöön, niin on enemmän siellä reunuksilla sitä tavaraa kuin sitten siellä pohjalla, missä sen kuuluisi olla. Tai sitten on se, että on ummetusta ja sieltä ei oikein mitään tahdo tulla ulos. Se on sitten se 4. kategoria. Eli närästys ja siihen liittyvät, turvotus ja siihen liittyvät ja ripuli kautta löysäuloste, siihen liittyvät ja sitten ihan toi ummetus kautta muu sellainen, että joutuu pinnistelemään todella paljon. Niin siinä on ne 4 kategoriaa, mihinkä toi ruoansulatus voidaan jakaa. Ja toisinaan sitten kun lähdetään kartoittamaan, että mistä mikäkin johtuu ja mistä millekin voi tehdä,
niin tullaankin vähän sellaiseen salapoliisi- ja mystisiin tekijöihin, että mikä vaikuttaa kellekin ja mitenkä vaikka välttelemällä jotain ruoka-ainetta saadaan jotain aikaiseksi tai lisäämällä jotain ruoka-ainetta saadaan jotain aikaiseksi. Niin siinä on huimia yksilöllisiä eroja. Mutta nyt tulee semmoinen tekijä, olkoon siis toi haaste mikä hyvänsä, olkoon siellä närästystä, ummetusta, löysää vatsaa tai sitten ikäviä ilmavaivoja, niin nyt tulee sellainen tekijä, mikä yhdistää aivan näitä kaikkia ja se korjaamalla, siihen paneutumalla saa aivan sata varmasti apua, olkoon se syy, juurisyy, mikä hyvänsä. Se juurisyy toisinaan on myös tämä. Kyse on siitä, kuinka sinä syöt ja kuinka sinä hengität silloin, kun sinä syöt. Eli se syömähetki on erittäin, erittäin tärkeässä roolissa siihen, että mitenkä se ruoansulatus toimii. Liian moni, minä mukaan lukien, olen kuulunut, todella moni kuuluu edelleen siihen kategoriaan, että syö aivan liian hätäillen. Siinä on paljon erilaisia stimulaatioita siinä samalla, eli me emme keskity siihen, mitä me syömme. Ja se on sellaista hutiloivaa toimintaa ja meillä on mukamas kiire johonkin ja sitä kautta sitten saamme itsellemme vaan enemmän ongelmia niin ruoansulatukseen ja sitten taas suoliston bakteerikantaan ja sitä kautta taas siihen meidän kokonaiseen hyvinvointiin. Se, että tosiaan lähtee rauhoittamaan sen syömähetken, eli ei siinä samalla lue, ei siinä samalla plärää kännykkää, varsinkaan kännykkää, mikä on erittäin turmiollista meidän hermostolle, vaan keskittyy siihen, mitä tekee. Ja se ohje, minkä ehkä äitisi tai ehkä isoäitisi on antanut, että syö suu kiinni, niin ai että se pitää niin paikkansa ja sitä kannattaa kuunnella ja oikeasti pitää se suu kiinni silloin, kun syödään ja hengittää nenän kautta rauhallisesti. Koska jos samaa aikaa, eli kun esimerkiksi laitat sitä ruokaa suuhun ja työt suu auki ja hengität suun kautta, niin siinä samalla tulet nielleeksi ilmaa. Ja varmasti on tuttua se, että vauvoille ruokailun, varsinkin rintaruokinnan tai pulloruokinnan yhteydessä, ne hörppii ilmaa siinä samalla ja sehän ei tunnu kovin miellyttävältä ja tulee itkuja. Niin me aikuiset emme ole siitä sen kummallisempia, vaan jos me nielemme ilmaa, niin se tuntuu erittäin epämiellyttävältä. Se tuntuu epämiellyttävältä täällä ja se tuntuu epämiellyttävältä myös suolistossa. Koska noin meidän suoliston bakteerikanta, eli siellä olevat ne bakteerit, ne on anaeroopisia bakteereita ja jos me nielemme ilmaa, niin happea pääsee kulkeutumaan sinne bakteereihin ja bakteerien elinolosuhteisiin, eli suolistoon, ja ne ei tykkää siitä, ne ei selviydy hapen kanssa. Ja se on suora linkki siihen, kuinka hyvin meidän suoliston bakteerit, meidän hyvät bakteerit siellä voi. Eli täytyy hengittää nenän kautta rauhallisesti, kun syö, jotta ei hotki ja niele ilmaa. Sama koskee juomista, kun jos me ryystämme samalla ja nielasemme, niin me tulemme nielleeksi ilmaa. Ja se on jo suora sellainen no-no-tekijä, jos halutaan voida hyvin ton ruoansulatuksen osalta. Sitten tuohon pureskeluun on kanssa äärettömän tärkeää kiinnittää huomiota. Eli pureskella se ruoka huolellisesti. Olkoon siis taas se ruoansulatuksen haaste mikä hyvänsä, ihan mikä hyvänsä. Jos laitat tai nielaset suurempia partikkeleita, ruoansulatuksesi on paljon kovemmilla. Eli silloin siellä joutuu erilaiset entsyymit tekemään töitä kahta kauheammin, ne ei välttämättä ehdi tehdä, ja liian isoja partikkeleita pääsee sitten aina eteenpäin pidemmälle ja pidemmälle siinä ruoansulatuskanavassa, aiheuttaa sitten matkalla erilaisia haasteita, tulehduksia, bakteerikannan vääristymiä, niin sen vuoksi pureskele se ruoka huolella. Tämä on semmoinen asia, minkä kanssa itse on joutunut jumppaamaan todella paljon. Siis se ei ole helppoa lähteä muuttamaan tapoja, jos on tottunut sen yhden 40 rapiat vuotta pureskelemaan hätäillen ja nielasemaan isoja ruokapartikkeleita tonne ruoansulatukseen.
työstettäväksi, niin se ei ole helppoa lähteä sitä muuttamaan, vaan siinä joutuu muistuttaa itseään monta kertaa. Tää pureskele se ruoka, pilko se niillä hampailla pienemmiksi osaseksi, niin kaikki on paljon paremmin tuolla ruoansulatuksessa. Mahassa on kivempi olla, mulla on kivempi olla ja mun suoliston bakteereilla on kivempi olla. Eli se pureskelu, ai että, sitä, sen tärkeyttä ei vaan voi korostaa liiaksi. Siinä ei tarvi lähteä laskemaan, että nyt minun pitää pureskella X monta kertaa joku yksi suullinen, vaan pureskelee siten, että kun kuitenkin suussa on tunto, erittäin voimakaskin tunto, niin siten, että ne ruokapalaset siellä on oikeasti pieniä ennen kuin se nielasee. Se pureskelu myös itse asiassa suoraan stimuloi meidän ruoansulatukseen liittyvää entsyymitoimintaa, mikä taas helpottaa niiden ruokapartikkeleiden sulamista, olkoon ne sitten vähän isompia tai vähän pienempiä, niin se jo suoraan helpottaa sitä. Ja jos se aktivaatio jää pois, niin edelleen me ollaan haasteessa ton meidän, tai me ollaan syvemmissä haasteissa niiden meidän, sen meidän ruoansulatuksen kanssa. Eli pureskele huolella se ruoka, pidä suu kiinni ja vältä kaikenlaista ylimääräistä stimulaatiota sen syömishetken ajan, vaan keskity siihen, mitä olet tekemässä. Se on sellainen yksi, voidaan sanoa vaikka mindfulness-harjoitus, kun keskittyy siihen, että mitä tekee ja tässä tapauksessa siihen syömiseen. Ja nyt kun se toistuu useammin kerran päivässä, niin ai että meidän mielikin kiittää. Mutta siis, olkoon se ruoansulatuksen haaste mikä hyvänsä, nuo kolme tekijää huomioimalla, eli se, että ei käytä mitään ulkoisia stimulaatioita siinä hetkessä, kun syö. Ei lue, ei plärää puhelinta, eikä mieluusti käy kiivaita keskusteluita kenenkään kanssa samaan aikaan. Hengitä nenän kautta, pidä suu kiinni, aukaise suu ainoastaan siinä kohtaa, kun ruokaa tulee sinne tai juomaan. Ja muuten suu kiinni, hengitä rauhallisesti nenän kautta ja pureskele sitä ruokaa siten, että ne partikkelit siellä, ne ruoan palaset on sopivan pieniä, niin se hellii tuota meidän ruoansulatusta. Tässä oli aika napakkaakin asiaa ruoansulatuksesta, mutta siis todella tärkeää, ja olkoon se haaste mikä hyvänsä, niin lähde rauhoittamaan sitä syömähetkeä ja keskittymään siihen, niin takuulla tilanne hiukan korjaantuu.